Alex, Moi kaikille. Tänään mä olin kaverilla. Joo, oikeesti mä olin kaverilla. Olen kaverilla. Ja nyt mä menen ulos kotiin. Okei. Kaveri asuu tuolla ylhäällä. Se on kakkoskerroksessa. Joo, se on mun kaveri. Hei, sillä on oma YouTube-kanava. Kattokaa sitä. Sen nimi on jotain Anteeksi, mun tarvii ottaa vähänkin. Joo. Semthemman. No, tuolla on tällaisen clown kuva. Kattokaa sitä. Se on oikeasti hyvä tyyppi. Se on mun kaveri. Kattokaa sitä. Tuolla on paljon videoita ja se tekee paljon hyvät videot. Mä laitoin jo sille like. Se on mun mielestä se on hyvä. Mun mielestä se on hyvä YouTuberi. Joo, mä aina teen. Mä oon sen kanssa jo 2,5 vuotta kaveri. Ja hei, kirjoittakaa kommenteissa, tarviiko sen kanssa tehdä sit 2 YouTuberia tekee yhdessä video. Hei, laittakaa, tarviiko tehdä yhdessä video tai ei, sanotkaa. Okei, mennään. Minä tykkään olla teidän kanssa. Se on sama kuin tykkään olla teidän. Mä tykkään olla teidän kanssa kuin olla äidin kanssa. Te ootte parhaimmia, oikeesti mä sanon, te ootte parhaimmia tyypit. Joo, mennään tälleen. Paha juttu, kun meille tulee joskus riitoja. No, joskus. Me ollaan jo sen kanssa 2,5 vuotta. 2,5 vuotta, oikeesti. Laittakaa like sille ja ne on hyvät tyypit. Mä tykkään tosta YouTuberista. No, kavereita. Miten alku? Mä voin kertoa tarinan, miten kaikki alkui. Oltiin me vaan samassa luokassa. Joo, ja nähtiin. Ja sitten me oltiin kavereita. No, silloin mulla ei ole vielä ollut YouTube-kanavaa. Sitten mä vaan mietin, tarvii tehdä YouTube-kanavan. Mä en oo kukaan, jos mä ei teen. Ja mä tein YouTube-kanavan. Ja nyt mä näen teitä. Mä tunnun, kun te koko ajan katsotte mut. Te koko ajan. Okei. Mä oon jo lähellä kotiin. Aasi pelataan kavereiden kanssa. Te voitte, tuolla pelattiin pihassa. Tuolla on mun koti. Tuolla se pihan. Tuolla mä tein sen videon. Aasi pelataan. Hei, joo, se on hyvä video. Tuolla on jotain 21 kattoo ja joo, kattokaa tohon. Menkää tohon. Joo. Okei, laittakaa like mulle. Laittakaa tonne like. Okei, nähdään toisessa videossa. Moikka!